Ajattelin tällä videolla käydä nopsaan läpi meikäläisen kamat, videokamat ja audiokamat, eli on siirtynyt DJI-leiriin niin sanotusti. Eli jos tästä nyt lähdetään läpi, no tuon Insta360, se on niin pitkä tikku niin sanotusti, that what she said, eli 3 metrin jatkovarsi, sillä saa otettua hyviä drone-kuvia. Sitten on DJI Osmo 360, tää on tämmönen lisävirta kautta hallinta juttu, tikku, mikä onkaan. Tässä on itse laite, eli Osmo 360 löytyy sieltä, suoja menee paikalle jos pystyy, ja siinä on sitten vähän vanhemman mallin DJI-tikkua niin sanotusti. Tää tuli Osmo 360 mukana, eli sinne saa kaikki härpäkkeet, siellä on jotain joutavaa sälää tuolla. Sitten on Osmo 360 akut, eli 3 kappaletta akkuja saa tonne. Yksi on totta kai käytössä, siinä on pari muuta. Se on ihan näpsäkkä. Sitten tässä on vähän tämmöistä magneettijuttua, eli otetaan tuo tuosta irti, eli ton saa niin sanotusti vaikka lippikseen, jos sen omistas, mutta kun en omista. Sitten tässä on DJI Osmo Nanolle, niin kaulaan saa roikkumaan tänne, eli tää on magneettia. Ja sitten laitat tähän kameran kiinni, se pysyy siellä, se on siinä, eli näin. Se on siellä ja voit kuvata sitten mahtavaa. Otetaan tuosta matkaa ja laitetaan alta pois. Sitten siirrytään DJI Osmo Nanoon. Tällä tuun kuvaamaan hyvin monta vlogia kautta videoa. Sopii paikkaan kuin paikkaan ja niin voi kuvata pystyä tai vaakaa, bla bla bla. Noin, ja sitten jatketaan matkaa. Perus DJI Pocket 3. Sitten tarvii vähän laadukkaampaa materiaalia, eli DJI 3. Pocket 3 ja sitten kaiken näköiset ylimääräiset härpäkkeet, Black Pro Mistia, laajennuslasia ja akkuja on 2 kappaletta ylimääräisiä, sitten on filtreitä 3 kappaletta, niitä tarvii aina välillä. Sitten on lisäkorttia ja kaikkea muuta kivaa. Sitten totta kai DJI Mikki 3 löytyy täältä, eli miniversiot, mikki tosta ja ei muuta kuin menoks. Erittäin näppärä. Noin. Sitten DJI-tuotantoa 120 tikku. Sitten 70 tikku löytyy siitä. Sitten Pocket 3 tämmönen lisäosa. Eli voit saada sitten, oliko se näin päin, tikkuun kiinni ja sitten siihen saat valoa kylkeen tai mitä nyt sitten haluatkaan hotsuuhun laittaa. Sitten löytyy vielä kaapin pohjilta DJI Mic Mini. Näitä on tullut muutaman laitteen mukana. En tiedä vielä näille käyttötarkoitusta, mutta ehkä näillekin jotain saadaan tallennettua. Mutta semmonen setti. Tällä kertaa ei keskitytä tohon laitteeseen. Nyt pysytään niin sanotusti DJI-tuotteissa. Eli kuten varmaan huomataan, videopohjaista materiaalia tuotan ja ääntä totta kai. Näillä mennään. Ei muuta kuin kohti uusia videoita.